terve, terve, meikäläisen nimi on Jontaloks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä videoajana on, että miten olen ilassa houkutella nuoria rokotukselle. No, en mä tiedä, tietääkö kaikki tämmöstä jotain pop-up-rokotejuttua. Rokoten juttua, että saa varata ilman varauksella, jos oot 12-vuotias nuori jonne ikä, että joo. Jos oot sellainen nuori, niin saat ilmaisen rokotteen ajan ja nyt laitilassa honkutellaan siten pop-up-jutussa, että nuoret saa leffalipun, jos ne menee rokotukselle, niin ne saa palkkiot siitä, että ne saa leffalipun siltä. Sillä ne nyt laitilani on houkutellut nuoria rokotukselle. Ja nyt kun mä luin, että Varsinais-Suomessa on rokotustahti nopeutunut, joka on hyvä juttu. Tännestä sitten houkutella nuoria rokotukselle, että ne saa leffalipun siitä hyvästä, että ne menee rokotukselle. Joo. Aika hassu juttu, että tämmöisellä asialla houkuttelee rokotuksille. Ja niin. Ja kuulemma se nuorisoiden mielestä se on ollut kyllä todella hyvä, mitä mä ymmärsin. Että joo, hyvä idea on ollut kuulemma. Tollanen, et saa leffalipu, jos menee. Mä en saakaan enää leffalippu, kun mä olen käynyt jo rokotuksella aikoja sitten. Joo. En tiedä minne sen lensi, mutta aivan sama. Tännenen video tällä kertaa, että nyt koko tai laitilakunta on en tiedä koko Varsinais-Suomesta, mutta laitila saa aina tehdä niin, että houkutella leffalipulla rokotuksilla, että joo, tai rokotukselle. Ja se on hyvä idea mun mielestä, että joo. Joo. Mutta joo, se on moro.